Ihan järkyttävän kokoinen. Tuolla jo. Oli kyllä hieno. Jep, oli kyllä ihan törkeä hieno. Hienot maisemat. Jep. Ei kaduta kyllä yhtään, että otettiin toi. Niin. Oli mahtava kokemus. Me ollaan erämaassa. Helppo on tulla helikopteri. Niin jo. Jalkasi on mennyt 3 päivää. Sandaalilla tultiin. Niin. Ensi pudas. Hyvä. Kyllä sinne hymy nousee huulille. Jep, kyllä se oli hintansa väärti. Oli. Ehdottomasti. No niin, taas ollaan reissun päällä ja tällä kertaa ollaan Vätsärin erämaa-alueella. Ja hieno tää ensimmäinen ilta on ollut. Tultiin helikoptereilla 2 osassa. Nyt otetaan iisisti tää ilta ja katsotaan sitten mitä seuraava viikko tuo tullessaan. Tavoitteena on nyt saada ainakin jokunen kala ja mitäs muuta. Jos nyt näätämöön päästään. Näätämö on loppupiste. 25 kilsaa tultiin aika tiukkaan tahtiin, että oliko se nyt sellainen vartin setti sitten per porukka, että kyllä se on hyvä ottaa vähän rauhallisemmin välistä. Porukka puhuu, että Vätsäri on hankala erämaa, mutta ei tää niinku vielä tunnu yhtään missään. Tullaan toistakin varmaan, jos tällä ei jatkuu. No niin, Jyrki pääkokkina tänään, mitäs me syödään? Joo, ei aloitettukaan nyt tällä kertaa ihan pussikeitolla. Tässä nyt on Appiukon mettästämää hirveä, ulkofilettä ja sitten vähän asian kuuluvasti Lapin puikulaperunaa ja grillivoita ja sipulia ja valkosipulia siinä vähän höysteenä. Ja italialaisilla punkulla pitäisi tää pöperö saada vielä alas. Ehkä se tästä. Hyvää huomenta. Meillä on täällä oikein kivan näköinen aamu. Jouduttiin vaihtaa leiripaikkaa iltamyöhällä vielä tonne mökin pihaan. Mökille tuli joku, niin siinä ei ihan viittinyt olla sitten näkösällä. Kello on jotain 8 ja ihan hyvin nukuttiin ensimmäiseksi yöksi. Pitäis kattoo, joko Jopo on herännyt. Mitäs Jopo? Päivä.
Nukuttiko? Ihan hyvin. Kerran heräsi. Kerran. Ei kuunnelta. Aha. Ihan hyvin sitten. Niin. Täällä on ainakin yksi kananmuna paska. Joo niin. Ihana puudon tuoksu. Mikäs Aleksin hyönteinen on sitten? Lempihyönteinen. Niin. Täällä mitä on nähty. Niin. Varmaan toi Paarma. Se isompi malli vielä. Mikä sua siinä niin vie? Ensinnäkin se surina ja sit kun se pura syö, niin se tuntuukin jossain eikä vaan pikku niipistä. Näin täällä kiva kellotella. Eka kala. Mikä sieltä nousee? Harjus. Pienen pieni. Näkyyköhän kamerassa? No Ei on ihan kiva, mutta kyllä täällä jano tulee helposti. No, pitää etsiä vettä jostain. Kalamies jonnekin nyppäs yhden taimen. Mikä fiilis? Aivan hyvä. Isompaa vaan tarttuu. Niin, kala. Tuntuu vähän paremmalta. Ja mikä nousee? Tehty tätä varten. Mitä ihme. Kun tämmönen tulee olemassa. Näinhän. No niin, nyt on tultu ensimmäiset 3 kilometriä Meloen. Jäi vähän tuossa alussa tuo reittisuunnittelu kertomatta. Katsotaan nyt mitä toi Jyrki meille siitä sit kertoo. Joo, nyt on tultu, niin kuin Aleksi sanoi, niin Surnujärven poikki tässä itärannalta länsirannalle. Ja tästä lähdetään nyt sitten tuosta meidän selän takaa niin pohjoista kohti Lujapuolijärvelle. Sieltä pikku Kannaksen ylitys ja Harrijärvet. Siitä sitten kävellään Rajapään autiotuvalle Rajapäälle. Olisiko siellä parin päivän päästä ja jatkellaan siitä sitten alas Routasenjoelle. Melotaan tai kävellään Routasenkurulle asti ja sieltä Uutuanjoen yli ja siitä sitten vielä edelleen pohjoiseen. Käydään kattoo Seenlammen itäpuolella oleva Laavu ja Partisanhytta Norjan puolella. Viimeinen yö on varmaan siinä Anna-Gretan järvien tasolla ja siitä sitten Näätämöön ja mökille lepäilemään. Urkeeta. Yrittäisit tähän kahvimuotiin, että saisin tohon kahviin sekaan yhden käydä. Menikö? Kaukana. Aivan toivoton. Nyt oli aika lähellä. Vähän paut voimaa niin. Nyt oli 15 senttiä. Mutta... No oli varmasti. No oli ihan oikeassa. Oi nyt oli niin lähellä. Ihan oikea linja, mutta oli 10 senttiä liian lyhyt.
Jos saadaan se ylös. Alppaset sai harre! Oletko harre? Oo. Tää on mitallinen. Sellainen niinku tarinana hyvä. Niin on tarina kalanen. Ei tästä, jos mä olisin vaan saanut tätketun matkan, niin ei tästä olisi jäänyt mitään tarinaa, mutta nyt jäi. Mitäs sulla nyt Jonne kävi? Mikä se tarina on? Tarina oli, että tällainen oli kiinni ja irrotteli sitä sitten ja sai onnessa no niin koukkua irti, niin samalla näin, että siellä menee kela ja vapaa näkyy siellä pieni piste siitä vaan enää ja vähän hamusin näin. Et sukeltanut perään? En sukeltanut perään. Reilu sentään 400 € niin yhdellä toisella tuossa tutulla. Aivan. No mikäs täältä löytyy? Onko 2 kilon siika? En tiedä, mutta lähempänä kiloa haris. No ei tää kyllä kiloa, mutta oma ennätys. Komea joo. 39 senttiä. Onneksi olkoon. Kiitos. Helppo hymyillä. Jatketaanko matkaa? Pitkähihainen taitaa olla hyvä kun vähän osuu tuohon. Joo. Aivan mahtavaa. Ei mitään, kaunis päivä tänään vähän on tullut ja sorsakin lentää. Kuuleeko jyrki? Oho! Se ei olekaan ihan pikkunen. Vedä ihan järkyttävän kokoinen. Hirveä mölli. Oi. Joo, tollanen pikkunen. Otanko mä tähän sen maharuesta? Pikku hauki. Ei tähän nälkää, mutta tää kyllä varmaan jatkaa matkaansa kuitenkin. Mitä? Otat sen kyllä pitää ottaa video, kun se on sulla kädessä. Hyvän kokoinen. Petokalat, mä en uskalla ottaa sitä käteen. Kyllä sun pitää ottaa se niinku mies sieltä kiduksesta, että sä on mikään mikkihiiri. Selvä. No niin. Ja sen verran pitää, ei näitä joka päivä saa, niin ei sulla voi mitään. Oi. Kun se lähtee irti tuolla. Hyvä, jos se irti lähtee. Mulla oli hanskas jossain sitä varten. Onko täällä joku koukku jossain kyljessä? Hirveä mölli, en mä oo ikinä näin iso pidellä. No niin, nyt sillä miehekkäästi. Kyllä. Pitkä. Oo. Laaja. Onko hyvä? Oo, anna mennä. Mä vapautan siitä. Joo. Menikö kanto hommiksi? Ei, muuten vaan vähän tässä. Otettiin muuttaa peliä. Koskee ylöspäin. Hyttysiä on pari. Joo, mikäs siinä? Vähän tuli hikipintaan tälläkin reissulla. Kyllä. Mitäs kartta näyttää? Se oli 825 metriä tultiin. Tämän päivän nopein 825 metriä varmasti. Tää kunnon päällä mennään. Meidänkö olisi voinut vaelluskengät ja laittaa muuallekin kuin muovipussi? Kävikö nyt vai ylipäätään kalliokiipeillä? En oo ikinä käynyt, mutta tosta vois käydä nyt koittaa. Eihän huomennahan on jo kävelyä, onko?
nelomalla aloitetaan. Kerapaa patsastella. Kyllä. Joo. Tuosta ilta-aurinkosta ponnittiin. Ai että on hyvä tää veitsi. Kerrankin. Vedä sen siihen kallioon, niin se on entinen siikällekin. Jep. En haluais pilata näin pyhää ruokaa. Voi. Raudulla ja harjuksilla. Nyt on hyvin Aleksillakin rasvattu puukko. Onkohan tää harjus peräti parempaa kuin viime kerralla? Mä väitän, että tää syttyy yhdellä tulitikulla. Ja ensimmäisellä ei yhdellä. Ensimmäisellä tulitikulla. Ja sä väität, että ei. Ja päältä päin pitää sytyttää. Päältä päin. Mikä se on betsinä? Häviäjä tarjoaa ensimmäisen illallisen, kun päästään pois täältä mettästä. Sopiiko? No joo. Mikähän lasketaan niinku, että se palaa? No et se ei sammu tässä nyt alkuhöpinöiden jälkeen. Saako sitä puhaltaa yhtään? No ei kai nyt puhaltaa. No kyllä nyt mun mielestä puhaltaa saa nuotio. No yhdellä tulitikulla se on päältä päin aloitettu, mutta ei puhaltamista ole. Kyllä Aha. puhaltaminen. Jaha. No kyllä se nyt kuuluu ihan No sit mäkin saan puhaltaa. No. Tää se kuule syttyy. Se vaan käy. Aika kova luottoa ja kyllä se syttyy. Mä voitin. Alppo on mulle illallisen pelkkä. Sen kunnia. No niin, reilu peli. Hyvin verrattu. No niin, nyt harmitti niin paljon kun hävisin Jonnelle ton yhden vedon tossa nuotion sytytyksessä, niin otettiin sitten uusi veto Arimikon kanssa, että kumpi tietää paperikartasta tarkemmin, että missä me tällä hetkellä ollaan. Mehän ollaan tunnettuja siitä, että me lähdetään erämaahan ilman karttaa ja kompassia aina. Tuolla. Sikkataan kumpi on lähempää. Tuolla jo. Näytä tarkkaan. No tossa. No sua No niin, kova luotto selvä. itse. Oh. Sitten vuoron vaihto. Siitä, Tossa. sillä näytti. Onks tää virallinen työkalu? Missä tässä on zoom? Niinkö ve? Eikö zoomaa? Nyt vaikuttaa Eikö sä vedä sormilla siihen karttaan näin? Ja mä yritin. Automaattisesti alkaa tekee. Niinku kännykään. Joo. Nyt kun tästä on toi terävä pää, niin mä saan tarkemmin. Tarkas. Ollaan Sitä mä en osaa tossa noin. Se on lopullinen. Joo. No niin. lähempänä. Sitten pitää näyttää eilinen molemmat. Arvaa sen mole- täsmälleen oikein. Nyt mä ehdin hukkaan sen, mutta ootas nyt. Joo, tossa. Yes. Tossa oltiin eilen. Selvä. Otetaan sartsi leikkaus seuraavaksi. Teltta oli tuolla. Tossa. Selvä. Molemmat veikkas saman paikan jälleen kerran ja molemmat oli täsmälleen oikeassa. Eiköhän me tasurien Tässä on ilmanen vinkki kaikille.
Pistätte hupparin tähän patjan sisään tällain. Ja sitten tungette tänne tyynyn, joka mun tapauksessa on vaatepussi. Ja sit se pysyy siinä paikallaan hienosti. Hyvää yötä. Kyllähän sitä valoisuutta on aika lailla. Ei se paljon eroa etelästä, koska täällä on kuitenkin lumi. Vaikka se aurinko ei nouse, niin kyllähän se valasee. Mites sun matka on mennyt? Onko tullut kalaa tänään? Ei oo tänään tullut, mutta hienoa melo, kun on näin tyyntä ja aurinkoista. Kyllä. Joo, ei Jyrkin piirtämää polkua varmaan ihan piirun tarkasti tarvitse siellä. Kenkä jäi. Se on ehkä kätevämpi on kuitenkin sitten oikeinpäin. No niin, nyt on veneet nipussa ja matka jatkuu kohti Rajapään autiotupaa. Pojat on vielä tuo vesillä, mutta niillä on sama homma vielä. Kilometrin verran tänään jäljellä ja huomenna sitten vähän rypistetään enemmän. Mikäs on Artsin fiilikset? Kyllähän tää tästä. Näytäs miltä se näyttää se sun rinkka. Toivottavasti melat pysyy mukana. Katsotaan onko meillä kohta kateissa. Näytäpä vähän maisemia. On siellä täällä pesä, varoittaako se? Harjus! Ai niistäkin nekin haluaa jotain tykkäyksiä noin kalat. Haluaa videolla. Jep. Noniin. Ei taas pääsi. Heitin siihen missä kävi pintomassa ja ihan suoraan suuhun. Onpa pieni joo. Hei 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 hei. Tollasia me saatiin sieltä UK. Jep.
Missä olit? Yritin mennä sitä tasaisinta reittiä, mutta ei se nyt se nopein reitti ollut kuitenkaan. Tunnin sua ootin järvellä. No niin. Kalastin kokonaan, mutta ei nypyn nyppyä. No hyvä, että sä testaat. Se näkyykin tuossa ainakin meidän reitillä kivasti toi rajapää pikkusen. Tuolta päältä kun katteltiin. Mutta niin kuin täällä pitäisi mennä joku. Kyllähän tosta nyt on niin moni mennyt rajapäälle, että siellä on semmoinen polku. Tuolla olisi Taimenjärvi aidan toisella puolella, jos haluaa mennä sitä alia käydä vähän koittaa. Taimen vielä puuttuu tältä reissulta. Joo. Ja ahven. Sitten vaan sykitään. Ja särki. Ei puutu. Sitä ei haluta. Eikö? Sitten vaan usematta tonne Uutuajoille asti. Tuleeko terävä? Ei. Tunti myöhemmin. No niin, jäläpä se sun puukkos tänne. Anna moments later. Kumpi oli parempi? Aika 50-50. Joo, ei joo. Tää hinkkaan tää koko yön painessa. Hinkkaat koko yö. Niin. No niin, nyt tulee viimeinen sit ostaa näin. 50 € mora kun voittaa, niin voi olla tyytyväinen. Näin. Kautta se on 2 nurkkaa, no niin. Ja sitten Lättyjä. Kolme tuntia siihen meni. Mikä on lopputulos? oi. Ilta palaa. Tällä kertaa oli mun vuoroni. Lättyjä ja minttukaakao. Niin päästään näillä sitten rajapäälle asti. Siellä oli tiski sieni kyllä. Joo. Okei, no sienikin käy.